Moikka kaikille! Tän päivän päivityksessä tulikin vähän enemmän juttuja. Eli ensin yksi tommonen tehtäviä ja sitten tuli joku semmonen keräämisetsintä tehtävä. Ja sitten myös tonne Lifetime-kauppaan tuli yksi uusi juttu. Pitää mennä se tsekkaamaan. Me ollaan nyt tässä lähellä tätä paikkaa, jossa on tämä joku tyttö, joka rakastaa hevosia sydämensä kyllyydestä ainakin uutisten perusteella. Mutta aletaas nyt. Jestas, miksi tuolla on hevosia? Itse asiassa mä menen katsoa niitä ensin. Mä kuulinkin tästä Lusitanosta ja aiemmin mun klubista, että tällä on tää kummallisen värinen harja. Mutta joo, ne on kai vaan yrittänyt tehdä vähän erinäköisiä hevosia tähän tehtäviin. Nää oli vissi ihan normaalin näköisiä, joo. Mut joo, aloitetaan noi tehtävät nyt. Hei vaan, taidat olla Morlandin tallin uusia tulokkaita. No en kyllä oo. Minä olen käynyt täällä vuosia, joten jos sinulla on kysyttävää alueesta, anna palaa vain. Nimeni on muuten Sintra. Hauska tavata. Olen käynyt Morlandin tallilla ratsastusleirillä jo niin monen vuoden ajan, että jos siellä käytettäisiin reikäkorttia, olisin takuulla jo ansainnut ilmaisen hevosen. Haha, kumpa vain. Herra Morland ei kyllä antaisi hevosiaan pois. Tuohon tuli toi sama. Niin, hevoset eivät ole halpaa. Itse asiassa Silverblade. Ai mitä meinaatko näitä myissä? Joo, ei kyllä. Ei se mitään. Olen säästänyt sillä ajan ostaa hevosen itselleni ikioman hevosen. Sitä paitsi herra Morland sanoi, että ettei hän voi enää opettaa minulle mitään täällä talleilla. Täytyy lähteä etsimään uusia tilaisuuksia. Eihän minusta voi tulla parasta ratsastajaa, jos en haasta itseäni. Onnea matkaan. Kiitos, sen vuoksi olenkin matkalla eksoottiseen pintan linnoitukseen. Oletko kuullut siitä paikasta? Todellinen merenrantaparatiisi, jossa hevosia piisaa. Siellä on jopa disko. Kunhan vain pääsen sinne, aion ostaa unelmieni hevosen. Taisin vain pikkuisen eksyä matkalla. No, nyt mietin vain, että miten voit eksyä. Ne voidaan antaa kyydin. Eikö sinun pitänyt olla tämän alueen asiantuntija? En mä kyllä alueella ilkeä. Auttaisitko asi tosiaan? Kiitos paljon. Ja sitten pintan linnoitukseen. Mut miksi nämä hepat on tuolla? Ehkä se selviää myöhemmin. Okei, kiva toi akkaan päätäni sen naamaan tai jotain. Mutta joo, juoksemme näköjään nyt tuonne pintan porteille. Tähänkö me jätetään se? Joo. Mitä? Mitä sä teet täällä? Hei, seis ja heti! Minun täytyy ikävä kyllä pyytää teitä laskeutumaan hevosen selästä ja seuraamaan minua. Mitä täällä on tapahtunut? Matkailuministerille, koska rikoitte sääntöjä. Mitä? Rikotte pintan linnoituksen ratsastajasäännöstön säädöstä 46b. Ratsastinko liian nopeasti? Ratsastajasäännöstön? Mikä se on? Tietämättömyys lainsäädännöstä ei ole mikään puolustus. Katsotaanpa, siis 7000 shillingiä kaksin ratsastamisesta yksittäisalueella, 3500 shillingiä ylinopeudesta. Voi ei heidän, tämä on minun syytäni. Sinähän tulit tänne vain auttamaan minua. Minä maksan sakot. Aha, lisäksi 15 000 shillingin sakko luvattomasta sakkojen siirtoyrityksestä. Voi sentään, teen mitä voin, mutta... Ei mitään muttia, 4000 shillingin sakko virkamiehen vastustamisesta. Oh my god. Etkö sinä ole pelkkä vartija? Onko tämä jokin vitsi? Äläpä koettele minua. Taidettekin olla todellisia riitapukareita. Ilmoittautukaa välittömästi matkailuministerille. Hän tietää, miten teidän laistenne kanssa toimitaan. Jahas. Matkailuministeri, eli siis James vai... Really? Tai sitten mikä tää on suomeksi? Jaakko, koko se oli.
Mennäänpäs Jaakan luos. Herra Jumala, tämähän on ihan vinossa tää toinen tyyppi musilässä. No niin. No terve matkailuministeri, saanko puhua sinulle? En näköjään. Kokeillaan toiselta puolelta. No niin. Ai matkailuministerikö, hän seisoo edessänne. Minähän se olen, Jaakko Pilvimylly. Mikä tuokaan teidät matkailuministeriä tapaamaan? Olen kuulkaa kiireinen mies. Nämä lainrikkojat ovat loukanneet pintan linnoituksen sääntöä lukuisilla eri tavoilla. Niinkö? Etkö ole vähän nuori miksikään ministeriksi? En voisi ajatellakaan muistaa. Mitä tää meinaa? Mitä en voisi ajatella? No tää varmaan. Jaakon nimitti kauniin kaupungin ja rakastettu pormestari Peanut. Että kai sentään kyseenalaista pormestarin päätöksiä. Hei, kaikki kunnossa, mene vahtimaan diskoa tai jotakin. Anteeksi, ministeri. Tietenkin, ministeri. Antakaas kun arvaan. Yliinnokas lainvartijamme varmaan nappasi teidät matkansa jonkin typerän rikkomuksen vuoksi, eikö vain? Kyllä. Emmekö siis ole kanbulassa? Tämä on jokin jekku, eikö vain? Väärin. Olette pahemmassa pulassa kuin aavistattakaan. Hei, heidän on tähän ihan syytön. Minä hoidan sakot vartijan mukaan. Olen kai velkaa 29 500 shillingiä. Siihen pitää lisätä vielä vahvistusmaksu, joten sanotaan tasan 50 000. Hei, älä minua syytä. Nämä ovat pormestarin sääntöjä. Minä olen vain nöyrä virkamies, jonka täytyy noudattaa niitä. Ei, olin aikonut ostaa näillä säästöilläni uuden hevosen, mutta... Ai sinäkö pidät hevosista? Siinä tapauksessa minulla on juuri teille kahdelle sopiva työ. Laivalastillinen turisteja rantautuu 15 minuutin kuluttua, ja kaikki vuokrahevoseni ovat laiduntamassa. Jos hevoset ovat muualla, kun turistit saapuvat, heidän lomansa menee täysin pilalle. Okei, eli oli hevosia. Vuokrahevosia. Onpa surullista. Kuinka voimme auttaa? Te kaksi lähdette nyt puolestani hakemaan hevosia. Saat jopa ratsastaa yhdellä hevosella takaisin, Sindra. Jippii! Annan yleensä hevosteni rentoutua lähellä Vertin hevosmarkkinoita. No joo, tarkkaan ottaen ne ovat Vertin hevosmarkkinoilla. Meillä on siitä sopimus. Hevoseni piristävät hänen liiketoimintaansa, joten hän pitää niitä siellä mielellään. Hakekaa vain hevoset, ja jos Vertti tai Edwin yrittää sanoa jotakin, kertokaa Jaakon lähettäneen teidät, tajusitteko? Meidänkö pitää hakea hevosia? Tämä on unelmatyötäni. Samat sanat selvä, mutta tämä on vähän hämärää. No en nyt tiedä. Samat sanat. Tuokaa hevosta tänne mahdollisimman pian, niin voin ehkä puhua pormestarin kanssa ja ehdottaa sakkojen pienentämistä. Selvä. Sitten juostaan vissiin niiden hevosten luo. Joo. Juostaan takaisin sinne paimentamaan niitä ilmeisesti. En tiedä, osaako ne juosta itse takaisin vai pitääkö meidän koko matka seurata niitä. No, sen näkee sitten. No niin, mitäs sitten? Niin se yksi ratsastaa tuolla yhdellä. Tämä on oikea paikka. Oletko valmis kuljettamaan hevoset takaisin Jaakon luo? Kyllä kai. Hassa, olen käynyt täällä tosi monta kertaa ja kuvitellut aina, että nämä hevoset kuuluvat Vertin markkinoille. Kukapa olisi arvannut, että hän vain lainaa niitä Jaakolta? Okei, itse asiassa tämä ehkä on vähän hämärää. Jaakko on kyllä kiltti, kun jakaa omistaan. Minulla on vähän sellainen tunne, että lainaamisen hoitaa kyllä Jaakko. Joo. Totta. Niinkö? Hän vaikuttaa niin rehelliseltä. Seis ja heti. Mitä te oikein teette niillä hevosilla? Voi ei. Jaakko lähetti meidät. Tunnetko erään hämärän tyypin nimeltään Jaakko Pilvimylly? Ai Jaakko, tietysti tunnen hänet. Mahtava tyyppi. Maksan hänelle siitä, että hän järjestää hevosilleni liikuntaa. Siksi anti kai olette täällä. Siitä vain sitten ottakaa hevoset. Enhän minä voi niitä pitää teljättynä markkinoille koko päivää vai mitä? Tiesin, että voimme luottaa Jaakkoon. Viedään nämä hevoset pintan linnoitukseen ennen kuin turistit saapuvat. Okei. Pysy hevosten lähennä ja paimennan ne pintan linnoitukseen. Okei, eli pitää siis paimentaa koko matka. Joo, tässä vissiin meneekin sitten jonkun aikaa, että
että saa nämä vietyä sinne. Siis onko se tämän värinen mustangi muka? Mä en edes tiennyt. Hei, älä jää jälkeen. Kukaan mulla on nyt kaikki hevoset. Okei, tää on kyllä semmoista matelua, että me varmaan nähdään siellä linnoituksessa vasta sitten. Mua kyllästyttää, joo. Älä nyt jää jälkeen. Aha, sä päätät kiertää sieltä toista kautta. Ja nyt nämä muut jää tonne. Voitteko nyt totella? Miksei niitä voinut vaan laittaa narun päähän ja taluttaa sinne? Mutta ei, kun ne pitää paimentaa. Saanko mä nyt hakea tän yhden täältä? Saan näköjään, kiitos. Menisittekö nyt taas yhteen kasaan? Hän kyllä jotenkin niin hassun värinen toi harmaa issikko. Sieltä on niinku käytännössä vain otettu väri pois. Nyt! Tule tänne! Puhuin sinusta, mutta en minä nyt sanonut pahalla sitä, mitä sanoin, että älä nyt loukkaan. Ei enää paljon. Tai sitten on paljon, kun meidän täytyy kiertää vissiin noita rannan kautta. Voi hyvänen aika nyt taas. Te menette sieltä ja toiset menee täältä. Nyt liikkukaa. Oli ainakin helppo tapa pidentää näitä tehtäviä, kun tässä kestää näin kauan. Vaikka tää on vaan yhtä tehtävää periaatteessa. Voi mä en huomannut, että tässä on näin paljon näitä puita. Jotenkin ihanan näköistä. No okei, yksi, kaksi puuta, koska ei niin paljon. Tässä ehtii katsella maisemia samalla. Paimentaa näitä. Vissiin viikko vielä aikaa tuossa rantaa jutuissa, niin sitten ne lähtevät. Toivottavasti mä oon nyt ostanut kaiken sieltä kaupasta. Hommaa varmaan. No niin, nyt me ollaan näköjään perillä täällä. Ai tää yksi jää tähän. Hei! Et sä nyt sinne voi yksin jäädä. Come on. Eiks tää tehtävä ollut tässä? Joo. Se päätti nyt jäädä sinne yksinään. Aika surullista. No niin. Hyvin ajoitettu. Turistit ovat jo melkein täällä. Onneksi olkoon ystävät. Pelastitte heidän lomansa. Ja sitten ne sakot, jotka teidän pitäisi maksaa. Oh no. Voin kyllä poistaa sakoista parisataa shillingiä. Tosin kun otetaan huomioon vuokramaksu siitä, että siitä ratsasti hevosella takaisin. Oh my god. Vuokramaksuko, mutta luulin. Sintra. Ne ovat vuokrahevosia, jos sellaisella ratsastaa, täytyyhän siitä maksaa. Pahoitteluni, ei poikkeuksia. Laskun loppusumma on siis 92 871 shillingiä. Ei minulla ole varaamoiseen. Kai te jotenkin voitte alentaa sakkoja. Olkaa niin kiltti, herra pilvimylly. Kaipa sinun sitten pitää työskennellä täällä, kunnes velka on maksettu. Meillä on talli, jota pitäisi hoitaa, minkä lisäksi kilpailuihin tarvitaan järjestäjä. Jos olet töissä, katsotaan 47 vuotta, kyllä se riittäisi sakkojen kattamiseen. Ei, tämä on kamalaa. Oi ei! Osoita armoa. Olet huijari, Jaakko Pilvimylly. Osoita armoa. Hei, en minä ole mikään pahis. Noudatan vain pormestarin sääntöjä. Mä aloin nyt vaan miettimään, että mikä on tämä pormestari. 10 minuuttia myöhemmin tapahtuu... Mitä? Tehkää tietä pintaninnoituksen ylpeydellä. Pormestari Piinatti. Se on poni! Ja on muuten söpön värinen poni. Ui, sillä on ihana hattu. Onko pormestari siis poni? Mitä? Se puhuu! Niin todella olen! Puhuva poni! Oo! Oh. No oo, oh, todellakin, oh my god. Mä menen ilman hevosta.
Oh my god! Hitto, mä voisin ottaa tästä, kun nyt ollaan tässä, niin kuva tämän Bonin kanssa, kun hän nostat pääsi. No niin, sain kuvan. Herra Jumala! Jollain oli skillsi. Seisoo hevosen sedällä. Selässä. Oh my god, siellä menee toinenkin. Mitä tapahtuu? Nyt on muuten. Uskomatonta. Mut joo, nyt keskitytään tehtäviin. Jaakon mukaan sinä ja ystäväsi olette minulle velkaa 92 871 shillingiä. Vaadin maksua. Oh my god. Jos ette voi hoitaa sakkoja, niin Sintran täytyy tehdä töitä matkailuministeriölle, kunnes velka on maksettu. 500 kolikkoa. Miksi tästä saa näin paljon? Tämä vaikuttaa tosi epäilyttävältä. Minun täytyy selvittää, minne Jaakko häipyi. Se puhuu ton hevosen. Herra Jumala, yhtäkkiä tässä on kauhean hevoskasa. Mihin mun hevonen meni? Onko se tässä vai? On vissiin. En edes näe sitä, mutta on se kai siinä. Se puhuu ton hevosen, siinä on joku ihme mikrofoni. Mut se on, piti etsiä se. Jostain. No ei se varmaan tässä keskellä nurmikkoa. Niinku piilos. Tallissa, ei kun tuolla. Apua, pääsenkö sinne? Ei, törmään seinään, apua. Joo, ei ole täälläkään. En ole tämän vieressä voinutkaan hypätä. Missä on lisää? Onko se tuolla ylhään? Pitääkö mennä sinne? Vissiin pitää. Ei se varmaan tässäkään oo. Juu. Mennään tuonne ylös sitten. Ja toivotaan, että löydämme hänet. Pitääkö mun mennä tuonne ihan ylös? Pitää vissi. Mä en ookaan hetkeen käynyt täällä. Täälläkö on jotain? Kyllä. Täällä se seisoo. Hyvää päivää. Uaa! Mitä sinä täällä teet? Aika nopeasti se kerkes tonne. Huijauksesi paljastui, pilvimylly. Huijaaminen on kyllä liioitettua. Liioittelua. Hän maksaa minulle siitä, että tarjoan hänen hevosilleen liikuntaa. Ja turistit puolestaan maksavat minulle, kun pääsevät ratsastamaan. Kaikki voittavat. Eikö sinun pitäisi kuunnella pormestari Peanutia? Et halua joutua hänen silmätikukseen. Pormestari Peanut on kyllä vain sinun äänesi radiopuhelimesta. Puhuvia hevosia ei ole olemassakaan. Molemmat ovat kyllä totta. Mitä? Ihan hullua. Hänhän on puhuva poni. Ihan totta. Kysy vaikka kaikilta, jotka äänestivät häntä. Miksi sinulla sitten on radiopuhelin? Voin siis varmaan kertoa kaikille äänestäjille radiopuhelimesta. Okei, olet oikeassa. Älä kerro kenellekään. Minulla ei ole muutakaan. Kaikki alkoi tosi viattomasti. Laitoin ponille söpön pikkusilinterin ja siihen radiopuhelimen. Ja niin syntyi Peanut, puhuva poni. Piileksin pensassa ja Peanut jutteli turisteille. Se oli oikea menestys. Kaikki rakastivat Peanutia. Kun sitten Pintan linnoituksessa järjestettiin vaalit, ajattelin, että Peanut voisi pyrkiä presidentiksi. Eikö se ollut pormestari? Ajattelin ansaita kunnolla myymällä äänestä Peanutia paitoja. Se oli vain pilaa. En tosiaan uskonut, että se voittaisi. Kun se sitten voitti, minulla oli vain yksi vaihtoehto. Kerroitko totuuden? Myönnätkö, että huijasit väkeä? Oletko hullu? Minun olisi pitänyt luopua vallasta. En voinut paljastaa, että Peanut oli tavallinen poni. Annoin vastavalitun pormestari Peanutin nimittää minut matkailuministeriksi. Sillä tavalla saatoin hoitaa asioita, kun Peanut lepäili talleella syömässä heinää tai jotakin. Päästä Sintra-pulasta. Hän vain rakastaa hevosia. Jos haluat pitää salaisuutesi, mitä toit Sintran sakot? Mun tekisi mieleen ottaa tää. Okei. Jos lupaat, että et kerro kenellekään totuutta pormestari Peanutista, järjestän Sintran asiat. Lupaan sen. Katsotaan, mitä käy. Sintra!
Voi ei, pormestari Peanut, mitä minä olen, miten minä nyt olen teitä loukannut? Nouse Sintra, arvioin sinut väärin. Huomaan nyt, että sydämesi on puhdas ja rakastat hevosia enemmän kuin kukaan Jorvikissa. Ihan kun se puhuu tuossa. Ihan totta, niin rakastan. Hiljaa! Puhtaan sydämesi vuoksi nimitän sinut hevosministeriksi. Tästä päivästä eteenpäin hoidat pintaninnoituksen talle ja hallinnoit paikallisia kilpailuja. Se olisi kunnia, pormestari Peanut. Voi että hevosministeri, odotan vain, kun kotona tytöt kuulevat tästä. Oliko tämä nyt niin kuin hyvä vai huono asia? Oh, sen näkee mitä sitten. Ovatko kaikki nyt tyytyväisiä? Herra Jumala, tää on ihmisiä niin kuin todella paljon. Saanko mä klikattua tätä, kun nämä on tässä päällä? Pahoittelut väärinkäsityksestä. Taidatte olla fiksumpia kuin tavalliset turistit. Pysytään yhteydessä heidän. Luulenpa, että ansaitsemme vielä melkoisen määrän shillingejä yhdessä. Eikö tätä saanut mitään tota... Siitä ei saanut, saiko siitä rahaa vaan? Siitä ei saanut niinku palkinnoksi mitään. No olipa. No joo, siinä oli nyt tämä toinen tehtäväketju. Sitten on vielä tämä etsintäjuttu. Katsotaas. Hei heidän, haluaisin jutella kanssasi vakavasti yhdestä jutusta. Kyseessä ei ole mikään petkutus. Ihan tosi. Jahas. Oletko kuullut Rissaava lelukuvista? Niihin tarvitaan lelu, vaikka pehmolelu tai joku muu nukke, joka laitetaan poseeraamaan lomapaikassa, jotta näyttäisi siltä, että lelu on lähtenyt itsekseen matkustamaan. Moi, toi on niin söpö oikeesti. Ja sen nimi on ihana Toksu. Se on vissiin niinku Token. Englanniksi en ole ihan sata varma. Joku ainakin tuo klubichatissa puhuu Tokenista. Tämä on Toksu-lohikärme. Olen omistanut sen koko ikäni. Se on niin söpö. Muistathan ne postikortit, joiden valmistuksessa autoit aiemmin. Tulin ajatelleeksi, että ne olisivat hauskempia, jos Toksu poseeraisi niissä. Lohikärmeet ovat kovassa huudossa ja turistit ihastuisivat taatusti lohikärmekortteihin. Mitäs jos antaisin sinun ottaa Toksun mukaasi, kun tutkin aluetta? Jos satut löytämään otollisia kuvauskohteita, laita Toksu poseeraamaan postikorttia varten. Se voisi olla pintaninnoituksen virallinen matkailumaskotti. Toi ei itse asiassa ole edes huono idea. Tuo kuulostaa tosi söpöltä. Olet ehdottanut hullumpiakin juttuja. Niinkö? Suostutko siis? Mahtavaa. Jotta homma onnistuu, tarvitsen albumillisen verran postikortteja. Löydät varmasti alueen kuvauksellisimmat paikat. Pidä vain huoli siitä, että Toksu näyttää kuvissa hyvältä. Tuo kuvat takaisin minulle, kun albumi on täysi. Lupaan, että hyvitän urakan sinulle. Joo. Ei. Pidä hyvä huoli Toksusta. Saat sen varmasti näyttämään tosi majesteettiseltä lohikärmeeltä. Palaa luokseni, kun olet ottanut kuvat. Aa, joo, tuohon tulee tommonen kuva. Onks mulla se nyt tuolla? Ei. Sitä vissiin vaan painetaan. Katsotaan. Okei. Tulikohan mun kuuresori nyt? Otit kauniin kuvan Toksusta. Toi oli vissiin vaan tommonen, niinku, että näin se toimii. Mut sen vissiin pitäis niinku näkyy jossain. Joo, tossa näkyy. Kuvat on otettu. Mä en kyllä siitä viitti nyt painaa, kun tota... Se menee tonne mun koneelle kansioon. Mutta joo, tossa oli toi tehtävä, eli noita pitää nyt sitten etsiä. Mä voisin itse asiassa... Pitäisikö mun juosta tästä tonne Mooriin, kun siellä on siellä Lifetime-kaupassa on vielä se yksi uusi juttu. Mutta katsotaan, löytyisikö tästä matkalta joku semmonen kuvauskohde, niin näkisi jonkun toisenkin. Katsotaan. Mulla ei kyllä oo mitään hajoa. Kun tämähän oli nyt siis niinku jaettu kolmeen osaan, että ensimmäisessä osassa on sellaisissa paikoissa, johon pääsee kolmelevusenakin.
Niin mä en tiedä yhtään, että mihin pääsee 3-levosena. Onko se tyylin täällä jossain moorin ympärillä vaan? Vai missä? Ja sit, et saakohan siitä niinku sit jokaisen osan jälkeen jonkun palkinnon vai miten se oikein menee? Kyllä tänne on ainakin pääsee 3-levosena, vai onko mä vaan sokea? Että mä näe mitään paikkaa, mistä voi ottaa kuvan. Siis mulla on niinku mitään hajua. Olisiko tää jossain rannalla? Come on! Aika on pitänyt, ei pitänyt puhua kellekään enää. Tämä missannut jotain tehtävää. Eiks tää rannalla nyt aina? Herra jumala, mitä täällä tapahtuu? Okei, jotkut tanssii täällä. Voinko mä vaan painaa tästä, että se ottaa kuva? Wow, tuli hieno kuva. Mä toivon, että toi mun kursori ei näy tässä, että mä pystyn käyttämään tuota pikkukuvassa sitten noita kuvia. Ne menee kuitenkin koneelle johonkin konsioon. Mutta joo, mä en kyllä jaksa nyt tällä hetkellä etsiä enempää noita, että mennään katsomaan tuo kauppa ja sitten lopetellaan tää video. Katsotaan, näkyisikö tässä nyt. Ei tässä näy taaskaan, että mikä on uusi. Mistä mä nyt sitten muistan taas? Siis mulla ei ole mitään hajua. Tässä ei näy mitään. Aasuli lippis. Aa, tossa näkyy. Paitsi, että mä en näe sitä kun. Se näytti vähän mustalta. Oliko se mukaan ihan musta? Jos se oli ihan musta, niin oh my god. Näyttävä lännen satula. Mä en tiedä, onko se musta vai onko se sininen. Kertokaa mulle. Onko mä värisokea? Mun mielestä se näyttää vähän tommoselta sinertävältä. Mut se voisi kyllä periaatteessa mennä mustasta. Tumma voisin itse asiassa melkein ottaa. Niin sehän passaa tän hatunkaan. Ja tän paidankaan. Tää paita on kyllä sininen. Ja sopiiko se ton näitten suitsien kanssa, kun mulla on tämmöset lännenmalliset suitset nyt. Mä koitan jotenkin asettautua. Ei, se vaihtaa tota kuvakulmaa. Mä en näe kunnolla, että pitäis kyllä korjata toi. Ettei se oo tämmönen kummallinen tää kuvakulma, koska tätä ei oikeesti näe kunnolla. On se kyllä vähän tommonen sinertävä. Joo. Joo. No mä voisin itse asiassa ottaa sen. Pitäisikö mun ottaa toi hattukin? Se on tämmöt saappaat. On näis kyllä vähän tämmöstä sinertävää. Mut toisaalta, jos mä otan koko tän setin, niin sit se on ihan superhidas, koska näissä on statsit. Mitä? Mä luulen, että nää on statsittomia. Ai jaa, no ei sitten mitään. No sit mä otan noi. Ja saappaat ei välttis tarvii. Mitä mulla oli paita? Niin nää oli vissiin nyt nähä. Uudet pöksyt. Mut toisaalta nääkin, tai voisin laittaa mustat housut. Näyttävät tähtikorvakorut, jotka näen todellakin, kun mulla ei oo ainakaan hiukset edessä. Tossa oli noi, jotka tuli vähän aikaa sitten. No täytyy kattoa. Ehkä mä saankin jonkun. Joo, kyllä tää näyttää mustalta. Ei hitto. Siis mä oon toivonut tällaista niinku mustaa lännen satulaa. Kun pelissä vissiin on vaan se sellainen tosi vanha, mikä löytyy Valesta. Yhdestä kaupasta. Mutta tää on tosi kiva. Ja kun tässä on toi nopeus plus 1 jopa. Mä en tiedä, oliko toi hattu vähän turha, mutta tää paita on kyllä kiva. Vitsi, sopii kyllä tosi hyvin. Katsotaas. Vitsi, mä kyllä tykkään. Ja toi paita on ihanan tommonen yksityiskohtainen. On kyllä tosi kiva. Tykkään. Mutta joo. Varmaan lopetellaan nyt
tämän video tähän. Ja siellä joku menee taas tosi taitavasti. Onneksi tämä peli ei pukaa yhtään. Joo, lopetellaan tämä video tähän. Nähdään sitten taas seuraavan videon parissa. Moikka!